tuki, läheisiltä saatu tuki ja yrittäjäkollegoilta saatu tuki, yrittäjiä tukevilta järjestöiltä saatava tuki yleisesti. Semmoinen niin kuin tsemppaava ilmapiiri. Mutta toisaalta myös epäonnistumiset, koska niissä ne on aina oppimisen paikkoja ja kasvattaa sinnikkyyttä myös, jos ei ihan aina mene putkeen. Semmoinen, joka luo edellytyksiä verkostoitumiselle, oppimiselle ja kehittymiselle ja totta kai myös bisnekselle. Se on loistavaa, jos ympärillä sitten muut tahot pystyy luomaan meillä niitä valmiita vaikka tilaisuuksia, minne voidaan sitten vaan mennä siinä yritystoiminnan lomassa verkostoitumaan. Myös tämmöinen positiivinen kannustava ilmapiiri. Iloitaan toisten onnistumisista ja autetaan muita pärjäämään onnistumaan.